Anylo tässä, terve. Tervetuloa taas seuraamaan Sky Factory 3-sarjaa. Mäpäs näytän tonne viime jaksossa Mobile Farmia vähän tehtiin, niin siellähän edelleenkin heinä käy. Mä laitoin tohon timanttipiikin ja kokeilin, että tippuuko päitä ja oota, katsotaan yhdessä. 11 creeperin päätä ja skeletonin ja zombien päitä. Ainoastaan mikä puuttuu Endermanin pää. Mitä tietä reseptissä tarvii, mutta joo. Elikkä toi timanttipiikki niin tiputtaa myöskin päitä ja niin kuin näkyy, niin tiputtaa myöskin vähän muuta, niin noi täytyy jossain kohdalla saada tonne järjestelmään, mutta se tärkein juttu, eli minkä takia tätä koko farmin tein uusiksi, niin oikeastaan ton farmin automatisoimisen takia. Elikkä toi Farming Station ja katsotaan, saatko mennä parit pulseetin krystallit kyllä tehtyä. Sitten toi, ai niin, se on toi, joo. Taisin viime jaksossa sanoa, että kupaari on varmaan aika vähässä ja musta tuntuu, että kupaari on todella vähässä, mutta ehkä tosta nyt vielä yhteen riittää. Ja se mun täytyy tuolta varmaan seuraavaksi ruveta nyt tuolta kanaosastoltani. Niin automatisoimaan toi tonne kassis ja sitten timantti hue noin. Ja olisiko nyt valmis? Ois nyt valmis. Jee. Katsotaan saisinko mä tän tökättyä ton avulla niin tohon päälle. Kyllä. Siihen meni että mätkähti. Laitetaan soihtu vielä päälle. Tää tarvii työkaluja, vähän riippuen sen mukaan, että mitä tuohon tarvitaan. Ja nyt me tehdään semmonen operaatio, että tästä tuolta nyt ekana energikonduittia. Ei oo muuten montaa jäljellä. Onko tässä sen verta, että eihän nää riitä tuohon, koska tää täytyisi nostaa tuohon yläpuolelle. Sitä paitsi eihän me soihtua tuohon voi laittaa. Ei sitä paitsi eihän me soihtua tarvitse tuohon laittaa. Eli tehdään nyt muutama konduitti lisää. Varmaan conduit binderia on. Toivottavasti conductive ironia on hyvä. Eli totahan ei tosta tarvinnut vaan noin. No axe, no seeds, no hoe. Eli tehdään nyt noi ens alkuun. No. Noi ens alkuun, niin katsotaan mitä tapahtuu. Eli tosta kivikuokka. No se nyt voi heittää ihan ekana. Plup. Se meni sinne. Katsotaan, alkaako toi tosta kyllä. Kuokalla se tyhjenteli. Loistava. No seeds. Miksei ole siemeniä? Eiku niin, eihän tässä tarvii edes olla. No sitten, oliks mulla täällä ei ollut mitään kirvestä, niin tehdään tosta. Tehdään tuosta nyt rautakirves. Noin. Ja shardsia me ei sinne ruveta laittaa, koska me niitä oksialla keräämässä. Ja niin kuin näkyy, niin tää tästä vähän keräilee. Mä en tajua tähän laittaa nyt mitään. Katotaas. Voin muistaa, että tää rangee, mutta en mä rupea kyllä rangee tähän nyt kasvattele. Okei, elikkä lukotetaas toi tohon ja no elikkä noin. Eli nyt farmi toimii automaattisesti. Okei, paitsi että sieltä ei kerätä vielä tavaroita automaattisesti, senhän mä voisin tohon. Oliks mulla näitä itemkonduitteja? Onhan näitä, oli ruhtinaallisesti kaikki yksi kappalettaa. Tehdään tosta nyt vähän enemmän, sit me tehdään chesti. Ja mä nyt ehkä vetäisen tosta ton itemit menee sit silleen, että niin ne menis tonne travereille asti. Sitten me tehdään tästä suoraan tässä vaiheessa, niin nyt kun tätä raaka-ainetta rupee tulee, niin miksi emme sitä hyödyntäisi? Noin, timanttiarkku tässä vaiheessa. Niin jätetään tää tähän väliin, katsotaan tosta noin, ja sitten heitetään
tosta ja tosta ja tosta. Ja noin. Vihreä sisään. Always active. Katsotaas. Johan rupes lyyti kirjoittaa. Eli tänne tulee noin tavarat. Okei, mutta tässä nyt on se ongelma, että et niin kuin näkyy, niin näyttää damakea. Niin. Siihen on helppo konsti. Mahdollisesti. Mutta sitä varten me tehdään tota... Katsotaanpas. Tehdäänpäs kirja. Siihen olikin materiaalit ja nyt tehdään semmonen juttu, että tehdään opaskirja ja siihen me tarvitaan toi blank patterni Tinkers Constructista ja siitä voi varmaan jo päätellä, että kyllä Tinkers Constructin juttuja ollaan tekemässä. Eli tossa oli toi ohjekirja, tehtiin noin ja oikeastaan niin se mitä me ollaan tekemässä on seuraavaksi toi smelteri. Eli tehdään pienin mahdollinen smeltteri, mutta kuitenkin tota, on sellainen, että se meitä hyödyttää pii. Noin. Mutta siihen liittyen me tarvitaan sear-brikkejä. Katsotaas, eli tommosia, ja niitä tulee, kun sulattaa krouttia, ja kroutti on gravelia, sandia ja clayta. Aloitetaan nyt vaikka tosta 64 ja heitelläänpäs ne tonne paistumaan noin. Eli sieltä alkaa meidän toi. Tinkers Constructin tekeminen. Ja mä muuten sitä jo vähän valmistelin, mutta mä en muistanut tota Kroutin reseptiä, siis jos käynyt noit blokitkin. Niin wooden barrelin menee vettä sinne, kun löydään dustia, niin johan saadaan kerättyä. Tuota kyllä häjy ja räjähdyksiä välillä kuuluu, mutta... Ja sitten mä mietin, että mun varmaan tuonne kattoon pitäisi kokeilla, että saako sinne lyötyä piikkejä, koska sehän sitten noille hämähäkkilöisille olisi semmonen jännittävä kokemus. Joo, mutta siinä oli tosiaan, niin nyt on toi... Periaatteessa mä saisin tämän automatisoitua laittamalla tähän konduitin ja chestiin ja silleen, että dusti ineksiin ja sitten toi clay pihalle. Itse asiassa se olisi aika helppokin tapa automatisoida. No niin, mites täällä menee? Se harret brikkiä tosta noin. Elikkä lasketaanpas. Pohjaan tarvii... Tossa on minimikokoinen pohja. Joo. Ja sillä aikaa, kun tuolla alhaalla noita tulee lisää, niin katsotaas. Mä voisin tehdä... Just! Sieltä ammuttiin nuolella. Totta, mä tajan tehdä sen niin, että... Laitetaanpa se pohjani. Tehdään saman tien toi... 3x3, vai tehdäänkö? Se tulisi tohon noin. Mitäs mä sanoisin? Tehdään vaan, koska se on silloin symmetrisen muotoinen. Hirveen rytki tuo. No niin, ja nyt tää alkakin olla jo täynnä. Joo, elikkä mun tähänkin pitäis filtteriä alkaa rakentelemaan aika vauhilla. Noin. Katotaas, mä sain vaan 5. Ei, munhan tarvii tätä krouttia laittaa nyt. Enemmän tulee. Tehäs nyt tällä toisella reseptillä, tulee 8, niin 56, ei se mitään. Eli pohja on tässä näin. Hyvä. No sitten otetaan tuosta cobblestonea ja sitten vähän mallaillaan tähän ympärille, mihin toi ulkokehä on tulossa. Että tehdään tää valmiiksi tästä. Itse me voidaan tänne kulminkin laittaa vaikka. Tässä vaiheessa ei ehkä olisi tarvittu, mutta menkää. Sitten tehdään seuraava tohon, mikä on oleellinen juttu, eli smeltteri controller. Ja tää on sellainen, että tää pitää olla, tähän laitetaan tavarat. Sitten katsotaan mikä tälle tuli.
Okei, tää on sitten smelter drain, eli tästä valutellaan sulatetut asiat, mitä siinä sulatossa sulatellaan. Ja katsotaas, muistanko tän oikein, eli noin. Ja sitten vielä viimeisenä tankki, eli tänne ohjataan laavat. Katsotaas noita konduitteja, että minkä verran mulla oli, koska. Hetkinen, sit tänne konduit, mun mielestä compressurized. Tää oli se, mitä pitikin olla. Katsotaas. Kyllähän me niin tehdään, että tohon kohtaan laitetaan toi tankki. Ja sitten me tehdään niin, että kontrolleri tohon. Ja laitetaan sitä draini tähän. Noin. Eli nämä kolme palikkaa, nämä on pakolliset. Tankki, mihin laitetaan laavaa, koska laavaa käytetään polttoaina. Sitten tämä kontrolleri, minkä kautta laitetaan tavarat sisään. Ja draini, mistä valutellaan juttuja ulos. Sitten seuraavaksi drainiä varten tarvitaan fausetti, eli täältä lirutellaan ulos. Sitten pitää tehdä pöytä, että mihin valutellaan niitä juttuja. Ja sen jälkeen. Mä nyt rupee tekemään lasia, niin katsotaas 13. No eiköhän noin nyt riitä aika hyvästi. Eli laitetaan toi pöytä tohon ja sitten tosta toi, että mistä lirutellaan. Ja sitten täytetään. Elikkä tää tosiaan tää rakennetaan niin, että mä teen tän sisäpuolelle 3x3 ja sitten nämä reunat rakennetaan tänne ulkopuolelle näin. Ja nyt mennään skurkista. Noin, tosta tietää, että homma toimii, kun tää kontrolleri alkaa liekehtimään. Ja sitten me tehdään semmonen juttu, että ihan varmuudeksi laitetaan tohon soihtu, koska tossa oli pimeä paikka. No, se, että miten me sitten tänne saadaan laavaa, niin eiköhän me nyt tosta hyödynnetä tuolta meidän laavatuotantoa ja saat insertti ja sitten meidän täytyy jätää Wrenchin kanssa tosta kolaa myyttää siellä tapahtuu. Rikonkohan nyt jotakin? Tosta ei mene enää laavaa tonne. Voi vitsi. Plup. Noin, nyt menee. Noin. Enkä mä tosta katkaisu vaan. Ei, kun kyllähän siinäkin näyttö menee. Okei, ja sitten toi vaan tarvii varmistaa, että hetkinen. Ei, kun toi oli poveri, eli tohon vaan insert. Noin, nyt on taas nuolet oikeisiin suuntiin. Ja täällä, 4 ämpärillistä laavaa, eli sama pystytään tältä kontrollerista katsoa, niin tää on valmis. Okei. No se oli toi toinen osuus asiasta. Sitten. Teen mihinköhän mä tekisin. Mä voisin tehdä vaikka tonne sängyn luokseni. Tehän sanoo, että Tinkers Constructin, katoo taas materiaalisen juu, introduction. Onks tässä näin, miten tää. Ei, kun tässä sanoo, että miten noita vaan sulatellaan ja valutellaan. Joo, ei, tämä osuus ei kiinnosta. Katotaanpas, tuolta pääsen alkuun. Tästä tuosta Tinker-tankki, ei. Katsotaas nyt. Vai onko se muuttunut? Tää nimittäin mun mielestä näytti eri järjestykseltä. Ei tässä missään, että miten noita tehdään noita. Toi on toi. Onpa hämmentävä. Lost Pages. Welcome to second edition materials in you. Sadly, it pages were lost. This book is currently incomplete. Tool materials. Onko tässä nyt silleen, että tässä ei sitä alkujuttua ole, mikä olisi hirveän oleellista? Eli. Aloitetaanpas nyt ihan tästä perusjutuista. Eli tehdään ihan ekana toi crafting station. Tää on niinku oleellinen. Ja sit itse, miksi mä en tehnyt niitä kahta, koska mun mielestä mä tarviin niitä kaksi.
Voi olla, että mä oon väärässä. No niin, okei, crafting station. Katsotaanpas, oliko mulla niitä stensileitä, koska... Aha, mä oon ollut crafting station tuollakin. No sitten tehdäänpäs toi... No, stensileitä muutama, elikkä ne on niitä piirustuksia. Noin. Katsotaan, muistanko oikein. Mun mielestä niin toi työpöytä ja toi, niin kyllä. Tool station. Elikkä lähdetään se viemään noita tota tänne. Ja olisikos tossa ton... Mietäänpäs ton... Tolleen on. Elikkä crafting station tohon tool station viereen. Ja tässä tota noin... Niin rakennetaan työkalut. Eli käytännössä, niin jos halutaan tehdä esimerkiksi hakku, niin siihen tarvii olla tämä pääosa, sitten toi binderi ja sitten tikku. Eli se puoli oli siinä. Sitten oliko mulla toi chestiä täällä valmiina? Ei ole. Koska tota... Tehdään se chesti. Sitten tehdään... Katsotaan, muistanko mä tätä oikein. Muistan. Stencil table. Eli tää on sitten, niin laitetaanpas tää tohon. Eli täällä tota, me laitetaan tohon noin blank patternit, stencilit. Ja sit jos me esimerkiksi halutaan tehdä tota noin toi pickaxe head patterni, niin me se patterni tehdään tässä. Noin. Sitten me tarvitaan vielä. Katsotaas tota... Muistanko tän oikein? Oo, muistan. Elikkä part builderi. Ja katsotaanpa se. Nää kyllä meni ehkä... Järjestys näillä kahdella on väärä. Tehdäänpä silleen, että katsotaanpa toi vielä tosta irti. Toikin irti. Hakkaamisen työkalu on kieltämättä aika väärä. Eli part builder ja sitten toi stencil table, eli part builder tohon ja stencil table tohon. Eli lähdetään järjestykset. Tuolta me tehdään jutut, mutta tarvii noit vielä yhden talteen. Ja sitten tossa ne tehdään, eli jos mä laitsin ton pään tohon ja materiaaliksi vaikka cobblestonea, missä on minun cobblestoneet noin, niin mä saisin tehtyä siitä ton hakun pään. Noin. Ja se on tehty. Siihen meni kaksi kiveä. Okei, mutta me tehdään vielä tohon viimeinen juttu, mikä meitä hyödyttää, ja se on toi pattern chest, minne me noin patternit laitetaan aina silloin, kun me tarvitaan. Jos mä laitan sen tohon, niin... Meniks tää nyt niin, että mä voin laittaa ne tonne? Katsotaas. Mielestäni tässä oli joku juttu, että vai oliko se, että laittais tuohon perään. Katsotaan, mä siirrän sen tohon. Tässä nyt tapahtuu. Pattern chest näkyy tossa. Jos mä täältä otan pattern chesti. Eikö tuolta? Olikohan tossa muuten äsken toi? Erittäin häiritsevä. Vitsi kun en muista näitä enää. Voin sanoa, että hetkeen kun ei ole näitten kanssa leikkinyt. Katsotaan nyt. Joo, ei näy. Elikkä se täytyy olla tossa. Silloin mä laitan toi pattern chesti tohon pattern pilleri viereen, niin aina voidaan tuolta valitsa. Okei. Me tarvitaan lapio, ja sitten me tarvitaan kirves, ja sitten toi toolrodi. Noin. Ja heitelläänpäs nää tonne arkkuun. Noin. Eli me nyt täältä voidaan valita aina, että mitä me tehdään. Ja nyt katsotaan, muistanko mä tätä juttua oikein. Ja tähän me tarvitaan materiaaliksi niin paperia. Koska paperissa on sellainen ominaisuus, että silloin kun tekee asioita, saa modifiereita laitettua enemmän. Ja katsotaan, saatko me paperista tehtyä nyt mattok, joka on työkalu, joka toimii sekä kirveinä että kuokkana. Ja sukargeenia olin etsimässä, mutta ei vaan muistanut, että mitä mä olin etsimässä. Elikkä me tarvitaan
Ton verran paperia. Noin. Tai ei me oikeesti tarvita tämän verran paperia, mutta nyt otin. Eli me tehdään tosta paperista toi rodi. Nyt täytyy sanoa, että mä en ole hetken tätä tehnyt. Tää voi olla, että tää menee pahasti pieleen. Ja nyt kun mä oon tehty se, niin eli mattokot oli toi. Eli puuhun, dirttiin ja kasveihin. Eli toimii siis kirveenä ja kuokkana. Ja laitetaan nämä osat paikalleen, niin näin me saadaan. Ja tuossa Writeable 2 tarkoittaa, että tähän saa 5 modifieria. Writeable 1 olisi, että saisi 4. Mutta me tarvitaan nyt työkalu, mihin me halutaan 5 modifieria, koska täällä on sitten toinen juttu, että me saadaan tätä enchantattua, ja jos me esimerkiksi laitettaisiin siihen redstoneen, itse jos me laitettaisiin lapislasulia, mä nimittäin tuossa viittasin tähän, tuolla kun mä mietin noita mobidroppeja, niin jos me laitetaan lapislasulia, niin tähän tulisi luck. No ja se, mutta se käyttäisi sieltä yhden modifierin, mutta tätä me ei haluta. Vaan me halutaan, me halutaan jotain, mitä mä nyt en muista, että miten se nyt tehtiinkään, kato taas. Reinforced. Toi. Reinforcement. Ja me halutaan näitä 5. Koska näitä kun tekee 5, niin silloin tulee No, katsotaan mitä tulee. Okei, mutta tohon mä tarviin tohon keskelle tommosen. Elikkä me tarviin niitä 5. Niin katsotaan, mä melkein muistan, että se on 10 kultaa, mikä me tarvitaan. En jaksa ruveta alumiinin kanssa leikkiin. Eli smelteri 9 kultaa mahtui sinne. Ei se mitään. Laitetaan yksi kohta perästä. Niin tähän käy mikä tahansa näitä muotteja, mutta mä en nyt rupea tekemään. Jaa, vois me itse näyttää. Vähän mulla toi kirveen pää. Eli osa materiaalista, siis metallit on sellaisia, että niistä kun rupeat tekemään työkaluja, niin se ei onnistu muuten kuin ensin teet vaikka cobblestoneista sen osan. Ja sitten nyt täältä näkyy, kulta on sulanut, niin laitetaan se tuohon pöytään ja valutellaan nesteet päälle. Hetken aikaa menee, että toi muotti menee. Nyt se tuhosi sen cobblestone, se meni rikki, mutta nyt mulla olisi muotti, että mä voisin vaikka kultaa tai rautaa tähän sulattaa, niin mä saisin metallista tehtyä noita. Mutta kun mä en tarvii nyt niitä, niin mä vaan liruttelen nää. Ai niin, minkä verran se muuten 6? Joo, taisin muistaa oikein. Niin mä teen ihan näitä pelkkiä plankkasteja. Ja sitten samalla kun ne jäähtyy noin, niin mä lähden täältä ottaa. Elikkä näitä piti olla 8 × 5 on 40 obsidiania. Noin. Paljon täällä nyt on näissä? Ai niin, en mä näe. Mä täältä katto. Lähtikö kaikki laavat? Kyllä. Ei. Kaikki laavat imastu. Onneksi näissä sitä on bufferia sen verran, että näissä on 4 ämpärillistä. Niin. No joo, mutta 40 obsidiania on maksimi, mitä tosta saa irti. Niin. Elikkä 3. Tehdään se näin. Sitten vielä 1. Ja tämän pitäisi olla tyhjä. Kyllä. Elikkä näitä menee 2 kultaa. Ne meni yhteen tämmöisen muottiin. Eli sitten, mutta kun lähdetään tekemään näin, että obsidia nyt ympärille. Tuosta ensimmäinen reinforcementti, toinen, kolmas, neljäs, viides. Noin. Lähdetään katsoa sitten tänne. Elikkä tuossa on toi hakku, niin me halutaan, että laitetaanpa siihen ensimmäinen reinforcementti. Sitten tulee reinforced, ja tässä niin kun näkyy, niin 20% lisää vahvistusta, että ei tule vaikutusta tuosta durability lossia. Ja nyt me tehdään niin, että nyt näkyy reinforced 3, 4, ja kun me otetaan toi viimeinen, niin unbreakable. Näin, tää ei voi mennä rikki. Tää ei voi mitenkään mennä rikki. Eli siinä tapauksessa tällaiseen koneeseen, mikä kuluttaa, tai ei nyt ole hirveästi näitä kuluttanut. Sitä paitsi, miksi nämä saplingit on täällä? No, siinähän on, niin me ei tarvita noita, vaan me laitetaan toi tonne, ja se on nyt sitten, niin tää kone on automaaginen
elikkä se ei siitä tule menemmiksi. Ehkä se laittaa niitä siksi, että siihen asti, kunnes noi on täpöisen täynnä, niin se sen jälkeen rupeaa tunkemaan tälle puolelle. Voisiko olla noin? Mahdollisesti, en voi tietää. Katotaas, verkataan vähän aikaa. Noin. Sehän muuten lähti aika vauhdilla toipua. Nyt uusi. Älä nuku nyt sen saplingin kanssa. Niin, koska mä haluan puuta. Aika moneenkin juttuun tarvii. Katsotaan saplingia 16 nyt molemmissa. No niin, tuonne oli mennyt ensimmäinen sapling. Noin. Eli nyt ollaan automatisoitu farmi. Ja jos en ihan väärin muista. Katsotaas. Katsotaas meidän achievementtipuukko. Taas heti pitkästä aikaa. Tee Tinker's Constructin työkalu luusta tai piikivestä. No. Tehdään mattok. Niin saahan toi achievementti tehty. Mä haluan ton osan. Niin. Tämä osaa puusta, eli varsi. Ja siitä tulee ecological, joka on sellainen, että se korjaantuu itsestään hissunkissa, jos muistan oikein. Okei, elikkä mattok. Noin. Nyt siinä on flint mattok. Ecological. Ja tää regeneroituu ihan itsekseen, ja mikä parasta, tää regeneroituisi jopa arkus. Eli, takaisin tohon achievementtipukki. Nyt on tehty flintistä työkalu. Smelteri tehtiin. Upgrade an existing Tinker's Tool with a metal part. Katsotaan nopeet. Tosi nopee. Elikkä. Tehdään. Katsotaan. Mä en tiedä yhtä, että saaks tän tälleen tehtyä kivi. Sitten me tarvitaan ne kaksi kultaa. Tässä puut tonne. Kaksi lähdetään sulattelemaan. Noin. Tähän varmaan pitäisi laittaa joku lasi, koska täällä välillä aina ampuilla. Ja niin kuin näkyy, niin mä varmaan teen tähänkin silleen, että niin kuin edellisessä jaksossa kananmunille sieltä sen prosessorin, että Z-Logic prossu. Ai niin, tuohon pitää olla rauta. Niin, jos tää kautta saatiin se advanced filteri, niin mä teen myöskin tohon noin, että tuot lähtee noin ylimääräistä nappeet pois. Koska näitä, en halua näitä leather-tunikoita tai mitään muutakaan. Sinne menkää. Noin. Kun rauta oli... Ei oo rauta vielä sulanut. Katsotaanpas kohta. Itse asiassa voisin taas syödä välillä, kun näköjään toi... Kana on syömättä. Tai siis hittarit on, ei ole maksimissani. No niin. Miten rauta sulla on hitaasti? Miten musta tuntuu, että kulta suli nopea? Mut hei, katsotaan tuosta Uncommon Lootback sillä aikaa. Enstonee. Oh, Slimesling. Tää Slimeslingit on ihan hyviä. Ja loput näytti siltä, että... Hepap. Noin. Nyt siellä on rautaa. Katsotaan, kaikki rauta meni, eli tosiaan yksi osa vaatii raudan, niin päivitetään tää nopeeta, niin saahan toi yksi achievementti tehty. Jos mä saan päivitetty. Mä toivon, että mä saan. Tuolla oli se pöytä. Eli flint mattok tohon noin ja... Oh, kyllä. Eli nyt sitten tulee magneettinen, että se vähän vielä vetää tavaroita puolesta. Loistavaa. On päivitetty metalliosalla. Automatic crop harvesting, se tehtiin justiin. Ja onks täällä muuta? Ei. Eli taas saatiin muutama achievementti eteenpäin ja saatiin peliä pidemmälleen. Kyllä me toi rareekin katoota. Limaa blokki.
Ja siitä saatiin 4 limaa. Ei se ollenkaan huono ollut, mutta ei se nyt kyllä oikeasti hyväkään ollut. Mutta nyt meillä on automaattinen farmi. Se mitä teen jaksojen välissä, niin luultavasti laitan silleen, että täältä tavarat menee tonne järjestelmään. Ja tosiaan sen takia mä halusin ton farmin, että itse mulla puuta ei ollut hirveästi. Katsotaan, minkä verran sitä oukkia. Ei, niin. Tossa lankkua muutama, ja niin kuin näkyy runko ei ole oikeastaan, siis runko ei ole yhtä. Okei, mä oon tuhonnut, onpas 52. Eli mä tarvin puuta, jotta mä saan tehtyä näitä travereita. Ja mä muuten näytän. Stack limit 416, johtuen siitä, että emeraldi upgrade laitettu sinne. Niin mä näitä vien eteenpäin ja kanaloisia sitten, niin yritän vähän tehdä tuohon lisää. Eli näyttää tässä vaiheessa erittäin, erittäin hyvältä. Sitten mä teen yhden jutun vielä ennen kuin me lopetetaan, koska mulla oli yksi asia mielessä, minkä teen tässä vaiheessa. Niin kuin näkyy, niin täällä alkoi tapahtua asioita. Ja nyt täytyy tehdä niin, että... Uskaltakohan mä tästäkin vein mainit. Joo, ei lähtenyt ihan. Vähän jänskättää. Eli toi alla oleva... Oi jumankeut. No niin, hei. Se mitä jäsen välissä teen. niin on se, että mä hommaan mun beissin valot. Niin kuin näkyy, niin vein mainasin ton yhden kokonaan pois. Ja tää aiheuttaa sellaista, että kuka mua ampuilee ylipäätään. Niin, mennäis vähän tänne kauemmaksi. Mitäköhän kaikkea oleellista lähti? Onneksi nuo laavat on tuolla turvassa. Mutta aikaa hyvin sain vein mainattua. Hei, siis miksi mä tandemake? Eikö mulla nälkä? Mä söin vein mainasi itteni melkein kuoleeksi. Enpäs heti huomaa. Okei, eli sen jälkeen kun mä oon syönyt, niin mä rupean rakentamaan mun beissiä uusiksi. Eli kiitoksia kaikille ja se on seuraavan kertaa. Moi!